Mä sanoin, kun tääkin kohta purjettaa. Kohta on tiloja mitään lisää, niin kun ne uudet rakentaa. Nää liikuntatilat käy vähin. Joo, varmaan joo. Toimit siellä täällä. Thank you.
Thank you.
12.9. Kyllä siinä niinku kanta. Ne korjaa kyllä hyviä. Heikki se Ilkka tähän. Sitten aletaan palkintoihin jakoa, mutta tässä vaiheessa, kun suurin osa porukkaa vielä paikalla, niin kiitän oikein paljon mukana olosta. Ja tämä on toiseksi viimeinen tilaisuus tällä koululla, eli huomenna on vielä taksikilpailut ja sitten tämä meneekin purkuun tämä koulu. Että ensi vuonna varmaan kilpaillaan Vierumäen koululla. Siellä on yhden kerran kilpailut ollut kansalliset ja aika monellaan se matka lyheneekin sitten pikkusen, mutta joillain vähän pitenee. Mutta mennään näihin 25 palkintoihin ja aloitetaan nuorten sarjasta. Ja siellä on voittaja oli Saarinen Juuso, Sisä-Suomen Tikka, 155. Kakkosena oli Saarinen Jesse, sama seura, 102. Naisten B-sarja ja voittaja oli Mattila Merja Kauhajoen Tikka, 188. Kiitos paljon. Kakkonen Uitto Eeva Asikkalan Tikka, 184. Kolmas Eronen Armi Heinolan Tikka, 182. Neljäs Nelman Aila Parasjoen Tikka, 158. Sitten naisten A-sarja ja voittaja oli Liisa Hautaniemi Ilmajoen Tikka, 215. Kakkonen Savio ja Tuula Ilmajoen Tikka, 209. Kolmas Alho Virpi Helsingin seudun Tikka, 193. Neljäs Aaltonen Enni Asikkalan Tikka, 192. Sitten mennään miesten C-sarjaa ja voittaja Pirinen Joni Jalasjärven Tikka, 186. Kakkonen oli Huhti Martti Turun Tikka, 179. Kolmas Karnaattu Markku Kimelaakson Tikka, 176.
Roderus, Yrjö, Puhman Tikka 176. Miesten B-sarja voittaja Kuusela Rami Kymenlaakson Tikka 192. Kakkonen Pokkinen Immo Orimattilan Tikka 187. Kolmas Loikas Raimo Hyvinkään Tikka 184. Neljäs Sulkumäki Tauno Heinolan Tikka kerro 184. Sitten miesten A-sarja voittaja Into Juhani Korsan kerro Tikka 198. Kakkonen Ahola Kalevi Kantahamäen Tikka 197. Kolmas Blomberg Mika Turun Tikka 196. Tiukka kisa, mutta selvä tero. Ja neljäntenä Visser Jussi Malavuuden Tikka 193. Tämä miesten M-sarja voittaja Tammi Aimo Turun Tikka 211. Kakkonen Immonen Hannu Kuhmon Tikka 205. Kolmas Miettinen Martti Lammin Tikka 203. Neljäs Pylvänen Esa Kymenlaakson Tikka 202. Ja sitten on tämä 125 tikan kisa ja nuorten B-sarja voittaja Saarinen Juuso 750. Kakkonen oli Saarinen Jesse 449. Se oli naisten B-sarja. Voittaja Uitto Eeva Asikkalan Tikka 96. Kakkonen Mattila Merja Kauhajoen Tikka 931. Kolmas Eronen Armi Heinolan Tikka kerro 897. Sitten naisten A-sarja voittaja oli Hautaniemi Liisa Ilmajoen Tikka kerro 1067. Sitten täällä oli se kilpailu, jossa oli paras 5x5 tikan sarja ja Liisa etsi varmuuden vuoksi 2x sen 219, niin sillä irtosi tämä 50 euron lahjakortti. Kakkonen oli Savio ja Tuula Ilmajoen Tikka kerron 1054. Kolmas Alho Virpi Helsingin seudun Tikka 958. Sitten miesten C-sarja. Voittaja oli Karhu Timo Heinola Tikka kerron 902. Timohan otti tuon rankin voiton C-sarjassa tänä vuonna, ensi vuonna se on B-sarjassa heittelemässä.
pikkusen kovempi. Kakkonen oli Tuomi Kalle Nastolan tikka 890. Kolmas Pirinen Joni Jalasjärven tikka 886. Jalasjärvet on niin pitkä matka. No niin on, niin se kestää vähän. Kyllä tässä keritään. Sitten miesten B-sarja voittaja on Pokkinen Immo Oli Mattila tikka. Kakkonen Suhonen Jukka, oliko tämä Oulaisten vai Ouluseudun? Oulaisten seudun tikka. Kolmas Jaskola Yrjö Hyvinkään tikka 940. Miesten A-sarja ja siellä oli voittaja Visser Jussi Alavuuden tikka 994. Kakkonen oli Minto Juhani Vorsan seudun tikka 969. Kolmas Blomberg Mika Turun tikka 967. Sarja ja voittaja oli Järvinen Tarmo Jansan seudun tikka 1040. Kakkonen oli Pylvänen Esa Kymenlaakson tikka 1031. Kolmas Reijonen Markku Savon tikka 1011. Niin ja siinä oli kisat ja tavataan ensi vuonna kansallisten merkkeissä varmaan. Kyllä.